kun ihminen tulee Suomeen, niin hänet pitää velvoittaa myös opiskelemaan suomea, kotoutumaan tänne. Se ei ole vain oikeus olla tässä maassa, vaan sulla on myöskin velvollisuus pyrkiä sopeutumaan tähän maahan. Se ei ole vain yhteiskunnan vastuulla yrittää sopeuttaa, vaan sun pitää olla itse ohjaa. Siis maailmassa muutenkin, kun mietitään ihminen, kun sä meet opiskelemaan vaikka Skotlantiin, kyllä sun pitää maksaa vuokraa ja sun pitää niin kuin jotenkin osata englantia, että tämä tämmöinen ajatus siitä, että sä tuut tänne ja sulla tarjotaan kaikki, jopa nuorille, siis sä meet kouluun ja sulla tarjotaan kaikki, ei, kyllä sun täytyy tehdä, että tämä on jotenkin nurinkurista koko meidän ajattelua, että koko ajan tarjotaan ja palvellaan, mutta mun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Tämä on niin kuin hyvin vaarallista ajattelua, semmoinen, että mulle kaikki, mutta mun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Mutta tästä S2 mä haluan sanoa vielä sen verran, että musta se on niin kuin ihan selvää, että kun